Se on moro ykköstyypeiltä. Tänään käydään tosi pikaisesti läpi se, mitä kannattaa ottaa huomioon siinä kohtaa, kun oot valitsemassa itsellesi älykelloa. Sen lisäksi, että tietenkin kaikki muut tämmöiset ulkonäkö- ja hintakriteerit sun muut, niin mitä muuta kannattaa ottaa huomioon. Sen lisäksi, että sen tarkoitus on näyttää sulle sokereita, niin totta kai kannattaa katsoa kaikki muutkin ominaisuudet, tukeeko se vaikka jotain EKG-mittauksia tai urheiluominaisuuksia tai lämpötiloja, navigointihommia ja kaikkea tämmöistä. Mutta sitten kun olet katsonut ne kaikki läpi, niin siitä eteenpäin oikeastaan mennään näihin kriteereihin. Eli yllättävänkin tärkeä asia on se, että minkä näköisiä ääniä ja värinöitä se kello päästää. Tämä nyt on lähinnä sitä varten, että jos oot sillä tavalla niin kuin sikeä uninen, että jos haluat, että se kello esimerkiksi värisee niin kovaa yöllä, että siihen oikeasti herää, tai että ne äänet on sen verran äänekkäitä, että niihin herää, niin silloin kannattaa kokeilla näitä värinä- ja ääniominaisuuksia ihan vaikka jossakin jälleenmyyntiliikkeessä paikan päällä ja pyytää vaikka myyjää avuksi siinä kohtaa, että saako niistä minkä näköisiä värinöitä ja voimakkuuksia. Oman kokemuksen perusteella Garmineissa on aika pieni se värinän teho tavallaan verrattuna sitten vaikkapa Apple Watchiin. Ja sitten taas Apple Watchissa toi ääni on kyllä kans, se on tosi hyvin ulos kuuluva, niin kuin Samsungissakin. Nämä on jokaisella yksilölliset, mitkä ne tarpeet on, ja että onko noilla väliä vai ei, vai onko se tärkeää, että se vaan näkyy se sokeri siinä. Ja sitten on tietenkin tuo akun kesto, eli kuinka usein haluat ladata sitä kelloa. Pääsääntöisesti voi sanoa, että Applea ja Samsungia molempia ihan mallista riippumatta joutuu latailemaan vähintään kerran siinä 1-2 päivässä. Sen sijaan sitten taas Garmin on tässä kohtaa taas ihan selkeä voittaja, eli sieltä löytyy maksimissaan jopa kuukauden pituisia akkukestoja, mutta sitten ne yleensä tietenkin on myös niitä kalliimpia niistä Garmineista, halvemmissa yleensä peruskesto on siellä jossakin viikon pinnassa. Mallien kohdalla ei oikeastaan kauheasti silleen tai ei kannata lähteä se malli edellä niin kuin siinä mielessä, että rajoittaako joku malli sitä sokereiden näyttämistä, koska valtaosa Garmineista ja Appleista ja Samsungeista pystyy niitä sokereita näyttämään. Sen sijaan sitten tämä, että sulla on tosiaan se Apple, Samsung ja Garmin, ne on ne 3 niin kuin järkevää vaihtoehtoa tällä hetkellä. Muita merkkejä, niitähän nyt on niin kuin pilvin pimein, löytyy Tokmanniltakin jotakin sipidi-kipidi-merkkejä ja niiden niin kuin toimivuudesta en mene muuten sanomaan mitään, mutta ei voi myöskään niin kuin luvata mitään, että saisi välttämättä sokereita näkyviin niihin. Se aika pitkälti sitten riippuu siitä, että minkä näköisiä kellonäyttövaihtoehtoja siellä ohjelmistopuolella on saatavissa niihin kyseisiin kelloihin. Mutta näillä 3 Applella, Samsungilla ja Garminilla ainakin pääsee silleen suht takuun varmasti eteenpäin. Ja mitä reittiä sitten kelloon varsinaisesti nämä sokerit menee, niin siinä on olemassa 2 eri reittiä käytännössä, eli joko ne on virallisia tai sitten ne on epävirallisia. Viralliset tarkoittaa sitä, että ne on jollakin tavalla virallisesti valmistajan, eli sensorivalmistajan tukemia reittejä, ja sitten taas epäviralliset on niitä, joihin sitten liittyy aika paljon kaikennäköistä säädettävää ja konfiguroitavaa. Melkeinpä siitä riippumatta, että mikä se kello on, mikä siihen on valittu. Eli yhteenvetona, lähes kaikissa tapauksissa saadaan nuo sokerit kyllä toimimaan kellossa kuin kellossa, oli se puhelin tai tuo sensori mikä tahansa. Toki skene muuttuu vähän väliä siinä mielessä, että noi sensorivalmistajat päivittää ohjelmistoja ja pilvipalveluja vähän väliä. Niin joskus saattaa joutua tekemään jotain pieniä twiikkauksia siellä täällä, mutta pääsääntöisesti saadaan toimimaan hyvin. Jos akkukesto on se tärkein kriteeri, niin silloin suosittelen suoraan Garminia. Jos se ei ole se tärkein kriteeri, niin sitten kannattaa katsoa myös ne Apple ja Samsungin valikoimat läpi. Applessa ja Samsungissa melkein pääsääntöisesti näytöt on esimerkiksi paljon kivempiä ja tokihan niillä voi tehdä yleensä vähän enemmän kuin sillä Garminilla. Mutta sitten taas tämä on just tätä valintojen maailma. Ja aina pitää muistaa se, että käyttö on aina omalla vastuulla. En ole täysin varma, että oliko noissa Dexcomin ja Medtronicin pienissä ohjelmistopätkissä semmoista virallista takuuta, että niihin voi
tavallaan, niin kuin, että siinä vastuuta olisi myös heillä. Mutta lähtökohtaisesti itse suhtaudun näihin kaikkiin kyllä sillä tavalla, että omalla vastuulla tässä mennään. Ja sen vuoksi noissa kellonäytöissä lähes kaikissa on mahdollisuus näyttää se aika, että kuinka vanha se arvo on, mitä siinä tällä hetkellä näytetään. Ja sen saa kyllä myös hälyttämään ja näyttämään eri väreillä ja niin edespäin sitä, että jos onkin sanotaan vaikka yli 7 tai yli 10 minuuttia vanha aika, niin sitten tietää, että jotain on jossain vinksallaan. Mutta ei mulla muuta. Jatketaan tästä. Moro!